No niin, moro moro vaan kaikille ja tervetuloa uuteen videoon. Tosiaan tänään on skuuttauksen SM-kisat täällä Savelassa. Meitsi ei tosiaan itse ole osallistumassa tänään näihin kisoihin. Mä oon myymässä paitoja ja kuvailemassa ja sitä rataa. Mut Oiva on ainakin osallistumassa. Et Oivalta ainakin tulee klippejä tähän vlogiin. Ja mä oon tosiaan vaan kuvailemassa ja silleen, että katsotaan mitä tänään on luvassa. No niin, nyt on avoin sarja taputeltu. Seuraavaksi olisi vuorossa Pro-sarja. Oivakin on itse asiassa kisaamassa tässä näin, niin kuvaillaan teille nämä ranit ja tulee varmasti ihan hullui bängereitä tänään. Rupes satamaan vähän, saa nähdä siirtyykö jamit vaan seuraavalle päivälle vai tuleeko tästä yhtään mitään. Nopein juna Oulu, äkkiä karku. Toivotaan parasta. Avoimessa sarjassa nappaa Tatu Melajärvi! Kyllä, kyllä! Siellä palkittiin just avoimen sarjan kolmas sija. Tatu Melajärvi otti sen. Juhon Lindholm! Olee! Toka sija avoimessa sarjassa, Juhon Lindholm. Oho. Sieltä niin. Aamukselle ykkössija. Avoimen sarjan Suomen mestari. No niin. No niin. Hei, annetaan vielä iso käsi top kolmoselle. Huikea tempi, iso suorituksi. Kiitos paljon ja kiitos myös kaikille muille osallistujille. Niin, lähti pitkälle. No mitä, skuuttausvlogi T-paita? Oi, se on haluttua tavaraa. Se on kultaa markkinoilla. No sama kuin heittäis täältä bitcoineja yleisöön. Joo, tosiaan Pro-sarja sit vissiin peruuntu tän sateen takia. Täällä on siis satanut varmaan jostain neljästä eteenpäin taukoamatta. Niin, huomenna sit varmaan nähdään taas Myrtsyssä. Joo, täällä vähän alkoi satamaan vähän. No niin, se olisi skuuttauksen SM-kisojen toka päivä. Tänään me ollaan täällä Myyrmäen skeittiparkilla Vantaalla. Ja täällä äsken alkoi sataa aika kaatamalla, jonka takia noit Pro-sarjan kilpailuja on jouduttu siirtämään jonkun verran. Ja siis mä tulin itse vasta tänään sen verran myöhään paikalle tänne, että en valitettavasti kerennyt kuvaamaan noita avoimen sarjan runeja. Mut ei se mitään, kohta tulee teille hulluja temppuja. Nyt alkaa parkki kuivumaan pikkuhiljaa. Kohta päästä aloittaa Pro-sarja. Katsotaan. Oho!
B-strikissä vain yksi voi voittaa. Paras temppu. B-strik 2022. Finnskulteri Summeria meillä. Voittotemppu. Ja kyllähän se on se väkkäri sieltä. Oiva Lehtonen! Ole, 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 ole! Aivan sairasta. Aivan sairasta. Oiva sais näit muutenkin ilmasiksi, hei! Come on! Tää on sama tekki, mikä mulla on! Haluaisitko jotain heitettävää? Mennään siitä sitten! Striittisarjan, Suomen mestaruus, alle 14-vuotiaat ja sarja. Kolmannen sijan nappas tänään. Aatu Siekkinen! Kyllä! Sieltä otetaan pokaalia kouraa. Ai että. Kakkoseksi tänään selviytyi Denzel Kannela. Kyllä, kyllä. Mikä mä menen? Ei tiedä. Ja alle 14-vuotiaiden Suomen mestari ja tulee hallitsemaan tätä titteliä aina ensi vuoteen saakka. Oliver Arle! Siinä on kaveri, opettaja vs. oppilas Game of Scoot videosta. Tuttu kaveri, tuttu kaveri. Tää oli arvattavissa kyllä.
Ehdottomasti ansaittu voitto. Muistakaa suba ja lika tää video. Likaa, just näin, likaa. Alright, hei, annetaan vielä iso käsi koko top kolmoselle. Ihan oikein suorituksiin. Avoin sarja. Kolmannen sijan tänään tulee nappaamaan Panu Riola. Kyllä. Meitsi loppu tallennustilaa, mutta Daniel Gabonen tuli toiseksi avoimessa sarjassa. Ja sittenhän meillä olisi iso pokaali ja Suomen mestaruus tarjolla avoimessa sarjassa. Tää kaveri, tää oli aivan liekeissä. Ja ansaitusti Suomen mestaruus pysti avoimessa sarjassa menee kaverille nimeltä Romeo Eriksson! Kova. Panu, oliks meil 0.1? Oliks meil 0.1 euroa? Istu, kes me keskellä? Panu siihen. Kovat rannit. Ja sieltä tulee yhteiskuva. Niilolle, kattokaa sinne eka. Nyt ois pro-sarja vuorossa. Kolmas sija tänään. Siellä Oiva jännittää, että pääseekö sijoille. No, kolmanneksi tänään selviytyi Oiva Lehtonen! Mitä? Kyllä. Ei kai siinä. Kova. Sanotaan, että Oivan toi vikatemppu tuolta. Kova. Ulos parkilta ei on aivan sairas. Mä kyllä luulin, että saisit voittanut, mutta kova. Mä luulin, että saisit voittanut, mutta on toikin ihan hyvä. Sulla on siinä tekki. Ai että kyllä tämän hopee tilalle pääs kaveri nimeltä Oskar Valino! Kyllä. Täydellisiä raneja, uskomattomia suorituksia. Erittäin teknistä, erittäin iso. Ansaitusti. Kakkospaikka. Meillä on yksi kuningas, kuka tulee itse asiassa nappaa 500 euroa myös. Oho! Ei pelkästään tota isoa pokaalia, vaan vähän ehkä... Huhu! Vuoden 2022 Pro-sarja, Suomen mestari, kuningas aina ensi vuoteen asti, tulee kantaa tätä titteliä. Kertounapuu! Onneksi on uskomattomat ranit, uskomattomat tempot. Annetaan vielä iso käsi top kolmoselle. Pro-sarja, come on. Voisi sanoa, että vaikka parkin pro-sarja peruuntui, niin on ollut ihan kyllä onnistunut viikonloppu. Kyllä, täällä ollaan ihan fiiliksissä. Näin on. Mut hei, video rupee varmaan olemaan siinä. Kiitti, että katsoitte ja kanavan tilaukseen ja kommenttiin. Ja... Hei, käykää tilaa mun oma kanava. Joo, Oiva oma kanava, käykää ehdottomasti subaa. Ja... Nähdään taas tunnetusti seuraavien videoiden parissa. Kyllä, just näin. Se on heippa hei.